Mulla oli hirveät odotukset tälle hyppyrille. Ne ylitettiin vielä. Niin. Hei, sitäks olit sanonut? Henkka on täällä kuulemma aamu 6 saakka ollut tekemässä. Ja tässä tää nyt on, että Mika on tekemässä sitä hyppyä. Ja lokakuusta asti ollaan suunniteltu. Tällä videolla ei katsota, kun maali jää, että maali kuivuu, vaan katsotaan, kun toi mäki jäätyy. Mm. Ai, sulla oli hirveet odotukset. Joo. Nyt tiedät, miltä isästäs tuntuu. Ootko pitkään niin kuin säästetty? Lokakuusta saakka ootte tuota yrittänyt keksiä, että... Ootin vaan, että lopet puhumisen. Tiedättekö, mitä tehdään tänään? Me tiedetään. Joo. On nimittäin Heinolan lentomäen vuoro. No niin. Ootteko te päässyt Tokmanin kanssa takas vai niinku sopuu? Tällä yritetään päästä. Tällä kaksista nostaa. Täältä kun valit. Joo, ei silmät kiinni. Joo. Minkähän se sai sieltä saa? Tadaa! Irlannin hyppä. Irlannin. Toinen. Oi. Ai, meillä on samat. Tää ei oo kuin yksi enää. No mä valkkaan. Joo, jännittää. Mutta Neuvostoliitto. Mä luulin, että se meni sen. Tää on kiire. Mä luulin, että se meni senkalle. Tota... Kato, hei, näihän saa laittaa nytte tän tarran. Tää on epäreilua, että sun... Ihan oikein, mä aloitan nyt jo. Siis oikeasti, toi sun lukko on ollut täällä pakkasilmassa. Sen sukset on jo ihan oikeasti. Nämähän on nihkeät. No hei, voitte sitä hinkuttaa vähän tuon lumihankkeen. Saanko sinne hieroa jotain voidetta? No, onko sulla jotain voidetta? Mut mä en ottanut sitä voidetta. Testovoidetta. No, annat sä meille muiden hieroa? Anna. Okei. Mutta ei tähän pohjaan. Minkä? Saatteko valittaa maasta? Joo. Varmaan hyvin tarttuu, niin jäiset tarrat siihen. Onkohan tää lukon tällä asennolla hirveästi välillä? Silleen, että kun se lähtee tuosta hyppyriltä, niin jos se on etu... Niin, no siis painopisteen. Totta kai, sehän on se ratkaiseva tekijä tässä. Niin. Millaiset sä meinat laittaa? Se jää nähtäväksi sitten. Ei tässä nyt ruveta paljastamaan heti taktiikoita. Niin saatte tukkoon vähän virittää? No, totta kai saa virittää. Se ei sitten saa siis katketa. Ottaako jokainen jonkun maan? Joo. Kuka otti minkäkin? Matis Veitsi. Eikö kuka taas Suomeen? Kuka ei kehtaa edustaa? Joku voine on varmasti ihan paskana. Niin, Suomen... Tämähän niinku... Nykyinen mäki joku... No, minkä numeron saa? Kakkosen. Aina kun pääsee valitsemaan. Mä voin olla... Matti otti Suomen, kun se on ainoa lippu, minkä se tunnistaa. Niin. Otat sä noin tosissaan? Otan, mä en mahtu tosissaan. Tää on kilpailu. Tämähän on nyt niinku vähän jatkoa sille neppiskisalle, minkä mä voitin. Mitä vittua? No, eikö se mennyt minun pitkään? Minähän sen voitin. Eikö minä voittanut? Mika sen voitti. Niin voitin, niin kyllä. Kyllä voitin, kyllä. Jesse on oikeassa. Mulla on sen verran kova hyppäjä, että se hyppää silmät sidottuna. No problem. Oho. Onks sul hyppylasit siellä? Mulla on 13 epäonnistunut. Mä en saa näitä tarroja irti. Millähän tän saa tuota? Jesse ei sit pääse kilpailemaan ilmeisesti. Jesse on diskattu. Joo. Nää ennen vanhaa sukset voideltiin. Millä sä voitelet? Oi, kynttilä. Ja hommahan ei lopu siihen. Tarvitaan sytkäriä, kuumennetaan se tasaiseksi. Ootteko te lapsena hypännyt näillä? Ei. Mulla oli pienen tälle. Niin sä oot lapsesta. Ai, niin sä oot harjoitellut lapsesta. Oho. Joo, okei. Joo. Toisaalta on ollut paljon hauskempi, kun me oltais aloitettu Lahden Suurmäestä. Mä olisin hypännyt viimeisen. Pulkalla. No niin. Ei. Taas taikatemppu. Ei nää tahdo. Mä teen tällaisen vauhtiviivan. Se on se aerodynamiikka on tärkeä.
tuohon oli jäänyt semmosia, kun mä suihkutin vettä siihen, siellä oli semmosia röpelöjuttuja, niin sehän tuo lisää kitkaa, niin mä nyt hioin ne pois. Tälle. Joo, mä hioin ne pois. Ja sitten on korvat kiinni. Mä hönkin tähän semmosia luokkaisia kerroksia, sileitä kerroksia. Sieltä tulee aika hyvä. Mut sun hengityksessä on sen verran alkoholia, että se sulahti sen veden. Aika hyvä. Näet sä sen kahtena tällä hetkellä? No eikö se ole, että otetaan pituus. Ei. Joo, mutta mitä sitten on, tuleeko ukko pystyssä vai tiedätkö kaatuu? Totta kai se vaikuttaa. Jos niin kaatuu, niin se niin on fail. Fail hyppy. Niin. Pituus. No lift. Mitä taaks paksuus? Mistä lähdet? Missä on K-piste? No K-piste on varmaan jossain tossa. Missä on B1 piste, ettei voi enää keskeyttää? Se on varmaan siellä lähtölavalla. Mistä lähdetään? Tää on aika, tässä nyt täytyy sopia. Jos se lähtee sentinkin korkeammat joku toinen, niin se on sitten. Ja sitä paitsi nyt kun mä hyppään niin ekaan, niin sehän tekee teille siihen sitä spoori. No ei, mut tulee näitä useampi. Niin ylhäältä kuin. Ja montako kierrosta? Oota, mä pistän tänne. No ainakin kolme, koska täytyy. Niin katsotaan miten mä oon pärjännyt. Niin. Joo, mä teen tohon tollasen, että sitä korkeammalle ei saa. Ei saa mennä. Tota korkeammalle ei saa mennä. Mikä menee heti sitä. Ja se pitää vaan päästää irti. Sitä joo, ei saa. Eikä mitään, vaan joo, ihan nätisti päästä pitää kiinni. Joo, ensimmäisenä kun sä pääst irti, niin sun käden täytyy liikkua toiseen suuntaan. Joo. Näin, se ei saa liikkua samaan suuntaan. Onko kilpailija valmis? On. Se menee mettään. Meneekö? Mä helautan lippua. Oi. Oi. Oi! Miten pitkä? No siinä on selvä. Ruottalainen hyppänyt ikinä noin pitkään. Siinä on selvä jälki. Mä pistän tohon, tuossa on johtajan merkki. Joo. Ne voi johtaa, niin sitä tuolta siirretään. Mika niin, mä luulin, että se on Führerin merkki. sä muistat, Mika, nyt, että sä johdat. Joo. Eli mä johan. Kato, yrittääkö hankalaa? Kattokaa sen hanskaa nyt sitten. Onko valmista? On liian kohkeella. Niin, no tämäkään. Joo, siinä oli Henkka, onks Jesse se? Hei, oikeesti kato nyt, ettei ne sun sukset mene se yli. Noni. Meni ihan yli. Meni yli. Yli, mä katon sun kättä. Onko lue lähtölupa? Lähtölupa annettu. Oi. Nyt on hyppyri rikki. Henkko Hikkosen, Henkko Hikkosen. Pitäisikö sitä vähän korjata? Pistetäänkö vähän muovipussia sinne pohjalle ja sitten lunta tiedä sieltä? Oota. Mä voin nyt vähän tätä omaa ukkelia uhrata tähän. Tää tonne vähän kovetetaan tuo. Mut kai te ymmärrätte, että kun mä johan tätä, niin joten kaikki niin, että kaikki loput menee päälle. Älä laita sinne nyt sitä. Pikku räkäsy vielä päällä. Mut mä en kaatunut, Henkka kaatus, niin mulla on parempi hyppy. On, sä oot toinen. Eihän sä päässyt jumalautas mäkeä. Ei, mut sä kaatui. Enhän kaatu, mulla on mennyt jäi sivuttaen. Disqualified. Ei oo. Niin, 0 metriä on parempi kuin disqualified. Niin, kyllä. Sä etpä kun päässyt 0 metriä siihen. No sekin on silti. Niin, -3 metriä. Oli kyllä helvetin. Saahan kaatuneista hypystäkin pisteitä oikeassa mäkihypyssä. Eikä. Saahan. Eikä saahan. Ei se ole diskattu hyppy. Eihän. Se ei saa. Eikö se ole, jos sun vaikka osuu käsikin maahan, niin ei sitä lasketa miksikään ennätykseksi. Jos sä hyppäät vaikka lentämästä 400 metriä, niin jos sun käsi osuu maahan, niin lasketaan. Ei. Ei sitä ennätyksi lasketa, mutta kyllä se pisteet saa. Hei, te olette pendaajia. Tehkää isompi käyristys. Meinaat sä, että se varmaan tää katkeis. Ei tää taivu. Ei tää taivu. Tää taipuu. Meneekö Antti? Ei, älä katkaise. Mä vähän. Toi on hyvä. Käy kokeilla. Nyt on varmaan mäkikin valmis. Vähän sitä taivuttaa. Pitääkö se nolla hyppää ja käydä testaamassa? Katsotaan nyt. Siinä on vähemmän kitkaa nyt. Se tulee kovempaa alas.
Tää on nyt kisasuoritus. No niin. Ja tää hyppää naisten sarjassa. Joo. Miksi siitä hyppää? Mistä se sit hyppää? Sieltä. Tästä ei yletä sinne. Tästä. Joo. Oi! Kärkeen meni! Uus Führer! Naisten sarja! Osaa hypätä! Oi! Oi! Sillä on aina sumutettava, kun siitä on kerran hypännyt. Joo, siitä jäi toi hyppy jäi. Se unohtui. Ponnistus petti niin, nyt tällä kertaa. Ponnistuksen ajoitus oli vähän huono. Oh, nyt mä pyöritän tätä, että tää viilenee taas. Kun mä lämpöisillä käsillä pidin tätä, niin se suksen pohja lämpenee, niin se tekee lisää kitkaa tuohon mäkeen. On tänään on kolmannella sijalla. Voit, kyllä. Kenen vuoro on seuraava? Mun vuoro vissi. Niin toinen kierros. Niin. Oks? Oh. Oi! Menihän se pidemmälle. Menihän se pidemmälle. Oi. Eikö se tohon tippunut? Kato, sit tuli kusot. Se on kaatunut. Onko se diskattu? Ei, kun se kaatus vasta sen merkin jälkeen. Siinä on se merkki. Teit sä alat tulla vähän. Onks mun vuoro? Saa hypätä. Joo. Älä vielä hyppää, mä katon mistä. Mihin se laskeutuu. Saa hypätä. Mitä pitää? Mä oon ihan juoppo toi. Jesse kysyy, että haisiko täällä viinan niin ilmeisesti pikkusen. Tää on ihan vittu. Tää on jotenkin viallinen tää mun äijä. Ihan hyviä hyppyjä. Tai no hyppyjä ja hyppyjä. Vitsi, tää on hyvä hyppäjä. Tää. Ihan sika. Se on siitä ukosta kiinni. Niin no, kyllä. Niin tästä. Vai siitä sehän on ihan tutkimuksissa todettu, että punaisia pukeutunut voittaa usein, vaikka jossain taistelulajeissa. Se jotenkin lisää testosteronin tuotantoa. Oh, joo. Joo. Sen takia mä jätin tämän viimeiseksi. Siis täällä on tällä... Ai niin, nyt viritellään, että saisitte jotenkin hypättyä. Varmaan hyppyri siirretään tänne edemmät johonkin, että päästään Mikasta ohi. Ei, tää on ihan... Mika aina pilaa tän jotenkin. Ihan niinku selkeästi. Siis tää on ihan paska. No niin, yritähän nyt. Vittu. Ihan hyvät rahat, 50 per persoonipannoksen, eikö se ole? Joo. Katso, missä se latu menee. Ei saa hypätä vielä, mä tuun kattoo, mihin se laskee. No mut silti mä oon edelleen... Neljäs, koska Henkka on viimeisen. Vaikka sait ite virittää mäen. No joo, mut siitä se johtukin. Ai. Vähän niinku mankkua töpötän. Joo. No ne. Matti haluu joskus juhlamokan mainoksessa tekemässä, et sä vaan. Niin on. No niin, nyt jännittää, koska Antti on toinen hyvä hyppä. Jaha. Ei saa antaa vauhti, se oli siinä. Se oli päivän lyhyt. Vähän jäi suusani. Hyppäs kuitenkin. Saa hypätä. Oi! Tohon noin. Saa toisen. No niin. Niin menikö se vanhan Antin tuloksen ohi? Taas se. Menihän se. Menikö? Pitäis olla melkein second fillerin. Niin, kun tää naisten sarja sai. Niin joo. Nyt mä tiedän, miksi mun noin virheet on johtunut. Kuoli saat! Pää elä! Tarkoituksella pilasit nyt sen ton niinku vittu tolla saatanan kamikatse syöksyllä suoraan tohon. Epäilen, tai siis luotan aika vahvasti, että mä tuun voittaa tän kisan. Ei tot enää voi muuta kuin ei. Henkka, Just sinne pitäis pistää enemmän lunta ja sitten painaa se kovaa. Ei, nyt se on, nyt ette saa enää tehdä mitään. Toi. Koska nyt se... Pitäis varmaan sitä vettä olla tuohon, koska eihän, nythän siihen jää se vaan se pehmeä puuteri, kun sen painelee siihen. Eikö on ollut aamu 6 asti aikaa ollut jäädyttää tätä mäkiä? Niin. Ja se tuli tänne 15 minuuttia aikaisemmin. Ihmettelemme, mitä me sanotaan, että missä me voitais kuvaa. Antti pääsee varmaan tekemään jonnekin noita lentomäkiä. Niinpä. Varmaan Lahteen. Nehän tekee lentomäkiä.
Mitä ensi kesän kisaillaan sitten, kun neppisautokisa on jo viety ja mäkihyppykisa on viety ja mitäs näitä muita on? Paperilennokki. Paperilennokki, niin. Oletko niissä hyvä? Todennäköisesti. Tulitikun heittoja. Eikö mä voittanut viimeksi tulitikuheittoa? Onko teillä ollut tulitikuheittoa? Oli se, kun heittolajien superviikolla. Oh. Ei kun riisijyvähän me heitettiin. Oh. Olisin voittanut tulitikunkin. Saako tuoda omat tulitikut? Ei. Näiden pendaaminen olisi oikeasti aika kova, koska tää on yllättävän jäykkä. Tähän voi ottaa kato loppuun sitten niin kuin maailman vahvimmissa kisossa oli se... Mikä se oli se rautatangon vääntäminen jos 80-luvulla? Mä valmistan vielä neljänteen. Se ei varmaan tarpeeksi jähmettynyt. Nyt tulee. Se ei tarpeeksi. No, vittu, mä just ja just näin, että se kaatuu. Jos mä en nyt koske toi ollenkaan. Ei sun varmaan kannata, sä oot pilannut joka kerta. No. Katsotaan mihin. Ei. Se hyppää tossa. Nyt tuota. Ei niskat pois. Niin meni kyllä. Eikä se liikukaan. Jes, sehän hyppää ihan. Ei yhtään hyppyä saanut. Mutta on silti neljässä edellä. Ethän oo, koska mä pääsin... Sä et oo päässyt hyppyrin keulaan. Kuka tän mäen teki? Tai siis ton yläosan. Henri teki ton yläosan. Tämähän on siis Antille... Hyvää! Antille kunnia-asia. Oho. Naisten sarja kolmas. Siis on mut joo. Ja hypyt on onnistunut joka kerta. Niin, toi on helvetin hyvä suoritus. Niinku tasainen. On. Tasainen sarja, siellä ei oo yliastuttu. Oi! Irlannin mestaruus. Annas mä koitan nyt yhden hypyn tässä välissä vielä. Tää on... Mitä se teki? Niin on, se varmaan tiedät sä... Mikalle se on hyvä, sit Mika pilaa sen, sit se on mulle ja Henkalle tosi huono ja sit se rupee niinku sit taas jotenkin paranee toimakin. Hyvä! Oliko sun ensimmäinen onnistunut? Oli! Mutta se ei ollut Henkan vuoro. Ei ollut Henkan vuoro. Niin sitä ei ihan sitä laskeva. Diskataan, kun menee väärällä vuorolla. Meistä hyppäämään. Mä mennään, ei mitään. Joo, Henkkahan ei... Tuotahan ei niinku lasket. Niin. Monenneks mä nyt nousin? Et noussu mihinkään. Sun tupladiska. Tuo päivän komea. Miten se voi olla noin? Jännä, tohon tuli nyt tollain kolonen tohon rataan. Voi vittu. Onko pakko mennä ihan ylhäältä, jos tätä pelottaa? Ei oo pakko. Tätä pelottaa nimittäin. Ota vähän lyhyempi vauhti. Se tällä on varmaan ollut, että... Yes! Noin, alas asti. Hyväksytty suoritus hyvä, toisin kuin Henkalla. Omalla vuorolla tehty jo. No milläs mun vuoro? No, Jessehän hyppäsi itse asiassa näköjään mun vuorolla, niin se on hylätty suorita. MT-tulokset vaihtaa vaan paikkaa. Niin meidän tulokset. Niin, meidän tulokset vaihtaa paikkoja. Niin monentena mä oon nyt? Sä oot viimeisenä. Miksi mä oon viimeisenä, kun mä hyppäsin? No kun se meni mulle se sun tulos. Niin, ja sun ukkos kuoli jo kaksi hyppyä sitten. Sehän meni niskateellä sillä. Oi! Aika hieno oli! Kävi jo ihan paikalla. Se sai korjattua sen. Siis freestyleja Antti hyppäs. Antti on voittamassa naisten sarjan että freestyle. Joo, kyllä. Ei, ei. Aivan surkea. Ei. Mä kokeilen takapainoisempaa, että se ottais kato tänne. Tässä hyppyrin juurella ottais ilmaa tänne ja lentää oikein. Niin. Mä koitan sit tämän. Fysiikan lakien mukaan. Huomaa niin. Jesseä polveen ja ensi vuoden kisaura on. No niin. Oho! Ei meinaa enää pysy pystys toi vai? No on sen verran juomaa. Se on kääntänyt sen taaksepäin. Sen takia se hyppää niin pitkiä hyppyjä. Niin sitten just tämän mä sanoin. En mä kuunnellut yhtään. Et vissi. On kova. Noniin. Mut se oli mun eka kerta kun se oli. Mietin ihan pystys. Ootteko valmiita? Ei. Olis mä nyt kolmas vai neljäs? Miten sovitaan? Jesse on viimeis. Joo. Onks Jesse muuten viimeisen? Nyt olis ollu hyvä. Nyt oli hyvä. Ois ollu, jos ei ois kaatu. Niin. Sehän diskaus. Se oli freestyle. Joo, tosta saa kyllä 9.9. Joo.
Oi! Oi! Alkaa tulee vaarallisen pelottavia. Niin sä haluut, että lopetetaan jo! Lopetetaan jo! Viimeinen! No niin nyt Mika. Kato, lähtee alempaa. Niin joo! No mites? Mitä mä voitin? Joo. Niin mä voitin, ei tässä kai mitään. No. Ei sitä kuka oli toinen? Kuka oli toinen? Mä oon naisten sarjassa. Eli no Mika oli sitten se, joo. Kyllä. Ja sitten oli Jesse. Joo. Sä olet naisten sarjassa. Sä olit viimeinen. Sekä naisten että ihan kaikkien sarjoja. Kaikissa sarjassa. Niin. Kyllä. Jenkka jätti naisten sarjassa hyppäämään. Niin jätti. Hylätty. Diskattiin kaikissa sarjoissa.